Tervehdys, minä olen Herra Monotoni ja jatketaan Mini Motor Racea. Ja mites täällä menee? Daily Weekly, olikos nyt sillä, että nämä välistä on pelattu, tuo on muuten ihan surkea tulos mumpaisa. Välistä pelattu nämä kaikki uudet kentät läpi ja onko meillä täällä lopussa vielä yksi kenttä jäljellä, kyllä. Eli mennään Reykjavikiin ja mitä siinä sanotaan? Connect the narrow peninsula and rugged coast of Reykjavik, the world's northernmost capital. Okei, eli täällä on sitten vuoristoa ja järveä ja mitä lie vai? Mitä? Hetkinen. Joo, eli tossa on niinku meri. Joo, täällä on jotenkin värit vaan vähän hassusti, että et tämmöstä tällä kertaa. Okei, katsotaas miten tää lähtee tästä sujumaan ja speedit täysille. Reykjavik, Faxa Floy. Floy, aina käyttää tommosiakin merkkejä. Joo, oo. Katsotaas, tää näyttää vähän mielenkiintoiselta tää alku, että kun tässä ei ole maata niin kuin oikeastaan yhtään. Tuossa joka puolella on merta tai sitten, no en kyllä tiedä. Reykjavik, kai se, onko se merenrannalla sitten vai onko se vähän sisämaassa vai miten se menee? Ei nyt äkkiseltään muista. Okei, eli nyt tosiaan niin kaikki spafnaa tähän niin kuin yhteen läjää hienosti. Ja alputien pätkät. Vähän yritin tehdä jotain varauksia tonne, ettei niinku... Tosin... Niin, se estää noitten rakennusten spafnaamisen kyllä, mutta... en mä tiedä, onko se hyvä juttu, että mä estelen tossa kohtaa, että... ei tiedä yhtään, mitä tästä tulee. Tää on kyllä niin kuin ahtain kenttä ikinä, se on ainakin selvää. Hetkinen. Ai toi joo, kenttä ei jatkunutkaan enää tonne, se on nyt tossa. Mut tää voisi täyttää tiellä sillä lailla, ettei tänne tule enää mitään. Varmasti. Okei, ja... Keltainen vetäs sitten siihen. Okei, joo. Kyllä, kyllä. Onks noin nytten, onks tää liikenneympyrässä? Vai nyt se vastaa? Ai niin, muuten liikenneympyrä. Vitsi, noitten täytyy pyörähtää tuolta kautta tietysti. Silta olisi muuten voinut olla aika loistava. Tonne alkaa paljastua uutta saarta tai jotain. Oi hitto. Mites noin nytten? Keltaiset pyörähtää tosta niin kuin... Joo. En mä nyt tiedä, voiko tota paljon paremmin tehdä. Nää punaiset tietty voisi ohittaa tosta. Oho, tuo liikenneympyrä. Mutta toi on aika sujuvan näköistä kyllä, vielä ainakin. Tonne äkkiä vaan tietää, ettei nyt tonne tuu mitään. Ilman siltaa, niin se on vähän niinku game over sitten, jos tonne spavnaa jotain rakennustakin. Jaa, sellaista. Oho, loppukin tiet jo. Pritke, no niin. Ai jaa, okei. Tästä ei... No, nää rupeekin palvelemaan sitten tuota. Unohdetaan tää tienpätkä. Tai jätetään joku tommonen pikkunen tonne. Nordur Atlantsaf. Oho.
punaisjalkaa tulen tänne. Ikävää. Nyt nämä meni ristiin tossa. Tehdään tommonen. Noin. Ja noin punaiset pääsee tuolta. Keltaiset, jees. Ai niin, toi on turhaan yhdistettynä. Ne varmaan hidastaa tossakin vielä enemmän, jos on ylimääräinen yhteys. Mhm. Okei. Vihreät sieltä. Tästä tulee varmaan niin kuin tosi vaikea mappi, mutta tämä on kyllä aika mielenkiintoisen oloinen, kun tässä on näin paljon tätä rajoitteita. Noin, peitetään toi kokonaan, ettei sinne spafnaa mitään. Siihen meinaan ei mahtuisi kyllä rakennusta. Ei kun tohon voisi mahtua rakennus, mutta sitten toi ulospäin menevä tie ei mahtuisi, joten siihen ei voisi spafnata. Ellei tosta, tohon spafnaisi ja tosta sivut tie. Se taitaisi just mahtua siihen. Ja mitä mä keselitä? Noni. Eli toi yhdistetään tonne, noi punaiset saa tuolta. Oho. Miten tossa käy, jos... Onko toi niinku liikenneympyrässä? Sillä ei kyllä liene paljon väliä, että... Noita jotain hidastaa silti. Joo, traffic lights. Britke. Otetaan toinen silta. Ihan varmuuden vuoksi. Vaikka mä en usko, että nyt jos varsinkin mä pidän nää peitettynä, niin tonne ei kyllä tuu mitään näille saarille. Niin noi, mutta tuolla sillalla voisi tehdä täältä niin kuin ohituksen tonne punaiselle. Mm? Itse asiassa voitaisiin tehdä semmonen. Noin. Nyt siitä on poistettu toi vanha. Ja nää punaiset menee omaa reittiinsä tonne. Aivan loistavaa. Big brain suorastaan. Motaria. On yksi motari. Niitä voisi käyttää periaatteessa, että vihreät hyppäisikin tohon noihin kahteen kiinni. Ja sit nää menis tästä välistä mun kumpaankin. Toi hitsi kun ne kulkee tosta. Voisko sitä jotenkin estää? Et noi vihreät menis vähän parempaa reittiä, mutta ei taida. Ja tää on muuten, joo, ihan liikaa väkeä. Siellä on yksi talli vaan. Jos tosta... Tähän pitäisi periaatteessa tehdä yhdistys. Reykjavik Tourist, complete 400 trips in Reykjavik. Hetkinen. Ei tähän mahtuisi. Mahtuisi. Näin. Ongelma ratkaistu. Tosi vihreälle tulee nyt tommonen ylimääräinen koukero tosta, mutta... Oho. Mut toikin ratkee sitten siitä. Nää vihreät voi... Niille tuli vähän suorempi reitti siihen. Näin. Hei, punaiset. Mitäs te Niin! Aivan, punaiset. Joo. Siinä oli pikku moka. Joo, tänne pääsee kyllä suorana kaikki punaiset, mutta siinäpä se sitten olikin. Joo. Mites tämmönen punainen? Hei, tuokin on... Jos tää punainen jätetään irti, se on vähän
Se ei yhdisty edes mihinkään tuolta. Otetaan tästä keltaisia vähän tonne. Oho, nyt on muuten pahan näköistä. Hei! Oho. Joo, tommonen tonne. Mut hei, täällähän on niinku mahkuja. No. Yksi silta jäljellä. Otetaan silta. Tehdään täältä tämmönen ylimääräinen reitti. Niin niitten ei tarvitse kaikkea jonottaa tuonne hemmetin liikenneympyrään. Toi nyt kyllä... No tossa on risteys muutenkin. Tehdään tommonen. Katsotaan mitä tapahtuu. Hei. Jos tehdään tosta. Noin. No ei mene ikävästi tosta ohitte, mut sille ei paljon voi. Hyvä, tänne spafnas. Oikein hyvä. Mitäs täällä ylhäällä? Pelikenttä ei ole laajentunut. Ja tonne kanssa tommonen, ettei... Ettei sieltä tuu mitään. Ja toi on heti ongelma. Hetkinen. Motareita olisi nyt muuten jo kolme. Se on aika kova lukema. Vai pitäisikö tehdä tämmöisiä ihan? Toi... Tämä. Hemmetti, se on ongelma. Tuossa on kaksi noita. Ja. Jos täältä. Tuolla on ihan tarpeeksi noille, niin... Käännetään tästä tommoset. Toi on ehkä liioittelua jo. Se on kaukana, mutta mä luulen, että se on liioittelua jo. Et ehkä kannattaa pitää toinen tuolla alhaalla silti. Ja kolme, niin ne kyllä riittää yhdelle. Okei, tää peli alkoi muuten nopeutua ihan pirusti. Noin. Tänne ei paljon mahdu spafnaakaan enää mitään. Siis tää on todella ahdas kenttä. Ja kolme motaria niinku varastossa ihan tollain vaan. Ja mulla ei oikein niinku mitään kunnon käyttöä niille ole edes. Tää on aika harvinainen tilanne. Traffic lights voisi olla kohta. Complete 1000 trips in Reykjavik. Okei, siitä päivitty. Tää tossa punaisessa vähän nousee nyt. Ja tuolla. Okei, elikkä punaiset. Oho, se muuten nousee todella nopeeta. Niin tänne ei pääse muuten oikein... Joo. Tämähän on ihan paskassa paikkaa, niin kaikki punaiset joutuu niinku... Tuossa on periaatteessa paljon talleja, sieltä pääsee. Mutta jos nämä autot onkin varattuna muualla, niin sitten täältä joutuu meneen tosi pitkän matkaa. Eli... Tänne ei mahdu liikenneympyröitäkään enää oikein mihinkään. Onks täällä... Ei täällä oikein ole tilaa liikenneympyröille sitten missään, niin heitetään vaikka tohon yksi liikenneympyrä. Vitsi. Moottoritiet. Täällä on niin kuin, ei täällä punaisia sillä niin kuin missään kunnolla. Aika niitä lisää, mutta noita... Joo, ei.
Hetkinen, toi vihreä. Ei oo mikään. Hetkinen, jos toi vedetään tuolta, yhdistetään nämä punaiset näin. Ja heitetään tuolta motari tonne. Mä en oikein nyt muutakaan keksi. Sitten jos tää tie katkaistaisiin tästä, ja nämä kolme pysyis, ne palvelis pelkästään tota taloa, niin ehkä sitten tää homma pysyy jotenkin kasassa. Noi. Katsotaan, poistetaan toi tie. Sitten nämä kaikki voi siirtyä palvelijalta toista. Motari. Okei. Joo, punaisilla on nyt kauhea ongelma. Mä en tiedä. Hetkinen, tuolla on punaisia kans. Mites tuo motarin alla? Kaksi talo olisi tosta ja ne pääsis tohon. Nyt kun toi on keskeytetty tää liikennöinti, niin ehkä tästä tulee jotain. Okei, nää on ihan jumissa täällä kaikki. Noin menee tuolta. Hei, täällä voisi olla mahkuja. Jos täältä otetaan vielä lisää tuohon. Joo, noin muuten. Oh-oh. Tää liikenneympyrä pitäisi periaatteessa poistaa. Olisiko tossa? En tiedä. Se on nyt pahasti jumissa. Mites nää uudet punaiset? Ei vitsi muuta. Hitto kun nää... Ei kun vihreät kulkee muuten, joo. Pari hyvää motaria, niin tää koko homma ratkee, mutta onko mä myöhässä sitten jo tässä mun ajatuksessa? Jos tosta tehdään ohitustie tonne. Oliko toi oikea ajatus? Ja sitten nämä. Tehdään, tää on ehkä typerästi laitettu, mutta joo. Niin se motari on niin kuin ikään kuin siellä. Okei. Toi pois. Ja tää tilalle. Vitsi tästä. Kauheeta. Ei, toi punaisetkin on nyt ihan kusessa tuolla. Neljäs motori. Punaiset. Vedetään vaikka tommonen. Sieltä saadaan pari autoa tallia lisää, mutta... Okei. Okay. Mä oon vähän myöhässä ja mulla katosi ajatuspaika pahasti tässä. Mut nyt periaatteessa vihreät ohittaa tämän paikan, niin kunhan toi pääsis selkiytyyn toi tilanne, niin ehkä sitten. Roundabout traffic lights. Mut vähän liian myöhässä. Ai.
Hetkinen, toi ei pääse millään tuolta. Okei, tonne spahnas. Ei hitto. Tuolla. Ah, nämä ongelmat olisi pitänyt alkaa ratkoa niin kuin vähän aikaisemmin. Ne jää jumiin siihen yhteen liikenneympyrään noin kaikki. Joo. Niin, 3 motoria varastossa ja... Ai, challenges, niin joo. Mä mietinkin, että mitä täältä oikein tulee. Niin, silloin tietää, että pelaa huonosti, jos sulla on 3-4 motaria niin kuin takataskussa. Että joo. Joo, top 50. Sinne keskiarvoin about meni, että joo. Ei se sillä niin kuin ihan päin persettä mennyt, mutta toi oli hyvä kenttä siis, todella hyvä. Mielenkiintoinen tommonen, kun tarvii vetää niin pieneen tilaan paljon tavaraa. Toi on varmaan, että sitten jos ei siis pääse spafnaan niitä rakennuksia ja talleja sillä lailla, tila on oikeasti lopussa, niin se kiihdyttää sitä pelin nopeutta vaan niin kuin jatkuvasti. Kun tässä oli joku sellainen taktiikka, että jos tekee noita tienpätkiä joka paikkaan sillä lailla, ettei rakennukset pääse spafnaan, niin muistaakseni se vaan niin kuin alkoi nopeuttaa se peliä naurettavan paljon sillä lailla, että se vaan häviää, ettei pääse huijaan niillä tienpätkillä. Mut joo. Ei mitään, hei, kiitoksia katselemisesta ja se on moro.